Etutöillä on siitä mielenkiintoinen paikka, missä nyt ollaan, että täältä tulee tosi paljon pyöräilyä koskeva palautetta. Kansalaiset valittaa, että jalkakäytävällä niin pyöräilijät ajelee ja vaarantaa heidän turvallisuuttaan, ja joka pitää ihan paikkaansa. Voitaisiin vähän tsekkailla, että miltä täällä näyttää. Kyllä aika pahaa jälkeä tulee, jos pyöräilijä ajaa tuommoisen polvenkorkuisen päälle, joka tuossa suihkii jalkakäytävällä. Ja se on sikäli ihan turhaa, että täällä on kuitenkin turvallista ajaa myös näillä ajoradoilla. Ja toisaalta täällä on aika hyvät pyörätietkin. On. Tästä heti positiivinen palaute, että rouva ajaa siinä, missä pitää. Tai kypärän olisi voinut tietenkin vielä laittaa päähän. Se on totta. Oman turvallisuutensa takia. Kohtuullisen hyvin täällä Helsingissä niin ihmiset kyllä käyttää kypärää. Ja on tutkimuksia, että mun mielestä paljon paremmin kuin jossain sitten maaseudulla tai jossain muualla. Tietenkin täällä autoihin on ja näitä risteyksiä ja vaaranpaikkoja enemmän. Että polkupyöräilijä, siirry ajoradalle. Pyöräily ei ole sallittua jalkakäytävällä. Mehän voitaisiin kohta ottaa suuntaa sinne Helsingin kadulle. Ja siellä on se uusi pyöräkaista ja se on niinku tämän uuden mallin mukainen pyöräkaista, jossa on haettu niitä ratkaisuja, että pyöräilijät, jalankulkijat ja sitten henkilöautot, kaikki kulkee niinku omilla kaistoillaan. Ja silloin kun nämä saadaan eroteltua toisistansa, niin se lisää niin kuin liikenneturvallisuutta. Hyvältä näyttää tämä uusi. Todella, todella hyvin kaupunkikäytäntö on toteuttanut kyllä. Vielä kun saadaan se punainen väri tähän. Niin. Joo. Mutta hyvin selkeästi on niin kuin eri. Niin, kyllä. Täällä tapahtuu? Täällä ei ole mitään nähtävää. Mitään nähtävää? Ei. Tultiin tänne kadulle vähän katsoa, että minkä näköiset nämä uudet pyörätiet. Tämähän on aika uusi tämä Helsingin kadun pyörätie muun muassa. Että kuukausi sitten avattu suurin piirtein. Joo. Käytätkö paljon pyöriä? Joo, ja tämä on ihan loistavaa, että nämä on ruvettu tekemään tämmöisille omille kaistoille ja yksisuuntaisille, että just. Että on oma paikka, eikä tarvii töötöillä ainakaan kenenkään. Ei ole hyvää tekosyytä töötöillä tulla jalankulkijoiden keskellä. Aivan. Miten muuten pyöräily näyttää tällä hetkellä kaupunkilaisen silmiin? Vaikuttaa siltä, että pyöräily on Helsingissä ihan hemmetin hyvässä. Joo. Nosteessa koko ajan. Niin, ja se on turvallista. Ja pyöräilyssä on vielä se, että mitä enemmän pyöräillään, niin tavallista sitä vähemmän on onnettomuuksia. Että se pyöräilyn massa itsessään niin kuin luo turvallisuutta, koska autoilijat tottuu, pyöräilijät oppii käyttäytymään paremmin, myös se täytyy muistaa. Kyllä, kyllä. Ja sitten totta kai se, että kun rakennetaan just tällaisia laadukkaita pyöräkaista ja muuta infraa, niin se sitten taas omalta osaltaan luo sitä turvallisuutta. Näin se on. Sä käytät kypärää, se on hyvä. Että hei, kiitos kun tulit juttelemaan tähän. Joo, että se on aina mukava kuulla kansalaisten näkemyksiä. Mukava nähdä tyytyväisiä pyöräilijöitä. No niin. Näin se on. Hyvä kesää. Turvallisia matkaa. No niin, sekin hoidettu. Joo. Mutta aina pitää käydä paikan päällä katsomassa. Kyllä kenttäkäynnit on tärkeitä.